Onpas kiva päivä taas tänään. Updating Steam! Vittu. Ei kyllä tänään perkele tehdä mitään muut kuin updateata Steamia sit. Mikä tuo pamaus ulkona on? Voi vittu jätkät, mä olen kusessa! Ei se loppu. Klassikko! Ei hätää. Mulla on myös British Steve Best. Toi on jääteetä vitu homo. Kuin näin. Oh. Meidän hirviömme. Toi ei mene sitten kuvaa. Okei. Se tuossa on rusta. Mikä se vittu se on tarkoitettu saatana noiden pöyhkien... Mikä noiden asteoiden pyyhkimiseen ja noiden... Ei kukaan käytä tätä. No käyttäähän! Mistä vittu sä sen tiedät? No pistää se kloorin sit. Onks sulla kloori? Kaapissa. Aitaa vaan vessanpuhdistus ainakin. Se mene nyt sinne vitun vessaan. Tiedätkö mikä tuolla on? Sota. Ei hätää. Mulla on pissa. Vittu. Jätket se vittu kaatuu! Ai ei hätää. Sparjainen. My favorite. Tää muistuttaa Eurooppaa. Kaikki sen maita. Siis tossa on Suomi. Ruotsi. Joo. Tossa on Norja. Ja tossa on Tanska. Elikkä suomeksi sanottuna tyhmä Ruotsi. Sitten loppu on Venäjä vuonna 2020. Mut niinku either way. No ei se mitään, on toi Suomikin Venäjä. Häh? Voiko sanottaa uudestaan? Varo vaaraa vittu homo. Miksi? Sä oot homo. Et sä äsken sanonut, että sä oot vaarallinen, kun sä oot väsynyt. Kannattaako me varoa sua silloin? Ei. Sponsored by Mummolan paras saatana. Miksi sua pelottaa? No pitää. Purkki. Juo se. Vittu jätkä! Enää uudestaan. Mä en enää sano sitä. Vitsi sanoa sen. Minne Visa hävis? Aika chilli. Meidän pitää barrikoida ovi. Niin kuin nyt vittu jätkät mennä. En mä saa. Tässä on salama.
Ja tässä on... Petteri. Tiedätkö mitä tapahtuu, kun Salome ja Petteri kohtaa? Sähköisku, motherfucker! Mut jos vaan Petteri kohtaa, niin sit se on vaan niinku... Joo, what up, man? Mut niinku jos Salome kohtaa, niin sit se on niinku tää... Freeze, bitch! Niinku jos molemmat kohtaa. Se on vittu ukkosmyrssi. Mitä? Kerrallaan alas, Visa. Ei haluut saa. En mä enää oo. Ootas. Aika toksikka. Mitä nauruu siinä oli? Oliko se hauska? No nyt Karjalan pistoiden ääreen. Miksi? Tänään minä ja minun monsterini menti Kertsille! Mä sanoin sitä Rupertiksi. Kakkosen. Miten menee sinne? Sinne sut kysyttiin jotain. Vastaa. Yes. Kovempaa. Onko sulla joku hätäinen? Oh boys! Musta tuntuu, että tänään ei oo mitään hätää. Se oli varmaan vaan... Toi oli. Katsomaan. Sini! Sini! Mitä on tapahtunut? Sini! Herää! Herää! 112! Sini! Hengitä! Hengitä! Sini, hei. Mitä täällä on? Perta! Perta! Sini! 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 Keto ei. Jumma! Huivi!